Jäljitämme eläimiä. Huolellisesti syntymästä lähtien. Koko niiden elämän ajan. Seuraamme tarkoin eläinten terveyttä ja hyvinvointia. Maatilalla. Ennen ruokaketjuun liittymistä. Tutkimme ja tarkistamme. Tieteen ja teknologian avulla. Eläinlääkärit selvittävät, mikä on turvallista ja mikä ei. Eläinlääkärit tuhoavat terveyttämme uhkaavat tekijät. Eläinlääkärit takaavat, että voimme luottaa elintarvikkeidemme turvallisuuteen. He ovat enemmän kuin eläinlääkäreitä. Yksityisessä ja julkisessa palvelussa, maatiloilla ja osana ruokaketjua. Eläinlääkärit suojelevat ihmisterveyttä. Eläinlääkärit kuuluvat elämääsi, missä sitten oletkin.